se tärkeä se tunnustus, että tuntee, että tätä arvostetaan, että sillä on jotain merkitystä. Että eihän tätä journalismia juuri kukaan rahan vuoksi tee, eikä kirjojen kirjoittamisella mitään suuria ansaisekaan, vaan sitä tehdään ensinnäkin sen takia, että se on kiinnostavaa tehdä sitä ja siitä syntyy jotain, joka on omasta mielestä arvokasta, mutta tietysti tärkeintä on sitten kuitenkin, että se on muillekin jonkun arvosta ja siitähän tämä ehdokkuus kai on osoitus. Siis kirjahan kertoo Baltian maiden venäjänkielisestä vähemmistöstä ja se on sellainen aika suuri ryhmä hyvin lähellä meitä, josta aika vähän tiedetään, aika vähän kirjoitetaan ja silloin kun se on esillä mediassa, niin yleensä jonkinlaisena turvallisuusuhkana. Ja kuitenkin se on miljoona ihmistä, aivan tavallisia ihmisiä, jotka elävät tavallista elämäänsä aivan meidän lähellä. Ja minä halusin antaa heidän kertoa tästä omasta elämästään, miltä maailma heidän näkökulmastaan näyttää. Ja se näyttää tietysti vähän toisenlaiselta kuin se täältä puolta katsottuna voi näyttää, mutta kuitenkin ihmisten elämä on hyvin samanlaista kaikissa osissa maailmaa ja varsinkin näin lähellä meitä.